Juu, eli semmoista ajattelin sanoa, kun paljon kysytty, ihan saatana jokainen, kun tulee kadulla vastaan, niin kysyy, että hei, mikä toi megapaska laite, millä sä teet? Niin, tässä on 2 megapikseliä tänä niin kuin tarkkuussysteemiin ja sitten on 176 kertaa 144 näitä pikseleitä, niin vittu, että riittää pikseleitä, vaikka jaettukin. Ensi kerran muuten, kun järjestän kilpailun, arvo yhden pikselin. Sitten on enää 176, mikä tuossa, 44, niin 43. Nyt, mutta venalkaa vähän aikaa, niin arvonta tulee ehkä joskus pikseliarvonta, vitun paska-arvonta. No, mutta sellaista. Hei hei!